Terve! Mä olen Julius, lappilainen muotoilija, joka päätti ottaa pyörät alle ja lähteä kiertämään ympäri Lappia jututtamassa mielenkiintoisia ihmisiä. Tossa toinenkin täällä. Tälle matkalle mahtuu monenlaisia mutkia, eikä kaikissa kulkupeleissä ole ilmastointiakaan, mutta tunnelmaa sitäkin enemmän. Tää on kuitenkin ihan liikennekelpoinen menopeli. Lappi on siitä hieno paikka, että täällä ihmiset ottaa pitkän matkan kulkijan lämmöllä vastaan. Hupasan näköinen auto. Näiden ihmisten mielenkiintoisten tarinoiden kautta mä haluan esitellä uuden näkökulman Lappiin ja lappilaisuuteen. Nyt lähdetään etsimään sitä lappilaisuuden syvempää olemusta. Tervetuloa mukaan reissuun. Tänään reissu vie matkamien Rovaniemelle ja vesivoimalaitokseen. Mä pääsin tapaamaan Kemijoki Oy:n toimitusjohtajana toimivan Tuomas Timosen, joka johtaa yhtä Suomen suurimmista energiayhtiöistä. Ensin täytyy kyllä skrapata autoja, että päästään liikkeelle. Niin vaan yllätti. Talvi ja pakkaset myös lappilaisen, mutta ei se mitään. Tänään mennään tutustumaan Kemijoki Oy:hyn. Kemijoki Oy on lappilainen perinteinen vesivoimayhtiö ja lähdetään tsekkaamaan, että miltä se vesivoimalaitos näyttää oikein sisältä. Nyt me lähdetään hakemaan Tuomas Timosta. Tuomas Timonen on Kemijoki Oy:n toimitusjohtaja ja lähdetään keskustelemaan Tuomaksen kanssa, että miltä tuntuu johtaa perinteikästä Kemijoki Oy:tä. Lähdetään katsoa, että mitä Tuomakselle kuuluu. Hyvää päivää. Huomenta ja tervetuloa. Kiitoksia. Tervetuloa. Tässä ollaan. Kemijoen pihalla. Tässä ollaan ja aurinko paistaa. Oikein hienoa. Lähdetkö katsoa mitä sisällä näkyy? Joo, tervetuloa. Noin. Kiitoksia. No nyt on retrotunnelmaa. Niin, ole hyvä. Kiitos. Jaha, täällä on niinku... Olepa hyvä, vaihdetaan. Sopivat konttorin työasut. Ah, niin teillä, mä oon kuullut tämmöisistä Kemijoen työsuuden villasukista. Ole hyvä, laitetaan. Näillä on mukavampi olla toimistolla. Tää on joka aamuinen rutiini teille. Laittaa tää on villasukat. Tää on aika mukava työskentelyasu. Täällä on, se sopii kaikkiin asusteisiin, niin tummaan pukuun kuin kun vähän tällaiseen rennommiin. Niin. Ja tuntuu hyvältä. Tuomas Timonen, Kemijoki Oy:n toimitusjohtaja. Miltä se tuntuu katsella tuosta ikkunasta tuota jokea joka päivä ja johtaa yhtä Suomen suurimmista energia-alan firmoista? Tämä on hieno näköala katsoa, kun vesi virtaa. Ja tällaisena päivinä, kun aurinko paistaa ja maa on jo valkoisena ja talvi on tulossa, niin tämä on sitä hyvinkin lappilaista näkymää. Miltä se tuntuu olla Rovaniemellä, asua Rovaniemellä, olla Lapissa? Lappihan on niin kuin kaiken kaikkiaan hyvin sellainen monitahoinen maakunta tai alue. Täällä on hirveän paljon sellaista niin kuin sitä luontoa, sitä rauhaa ja yksinäisyyttäkin, mitä usein kaipaa. Mutta täällä on myös hyvin paljon teollista toimintaa, matkailua, kaikkea sellaista, mikä luotaa sitä hyvinvointia ja niitä mahdollisuuksia tänne. Että sellainen monitahoinen ja moniulotteinen alue. Teillä jotain villasukat kaikille työntekijöille. Miten sä muuten kuvaisit Kemijoen niin kuin työkulttuuria? Minkälainen työyhteisö te olette? Me ollaan hyvin avoin työyhteisö nykyisin. Me tehdään töitä avokonttoreissa. Meillä on hyvin välittömät suhteet kaikkien kanssa. Matala organisaatio, missä keskustellaan paljon, viedään asioita, on lyhyet päätöksentekoketjut. Me ollaan erittäin moderni, avoin. Me ilotaan niistä saavutuksista, mitä me ollaan saavutettu. Me käydään vuoropuhelua jatkuvasti meidän sidosryhmien kanssa. Ennen kaikkea sisäisesti myös pystytään keskustelemaan kaikista asioista. Se on avoimuus ja
vuoropuhelu ja näkemyksellisyys on niitä meidän johtavia ajatuksia. Onko tämä nyt teidän niinku tämmöinen hang around? Tämä on vanha hallintoneuvoston huone, okay, missä oli pitkä pöytä, huoneen mittainen huone ja ovet kiinni ja, niin, ja niin sellaista. Ja jos sä katot nyt, niin siellä ei näy kuin saranat. Puhuttiin, siellä ei näy kuin saranat. Eli tämä on meidän henkilöstön tuota yhteistila, missä pidetään meidän tuota tauot ja jos on asiaa, niin tässä saa tuota kello seinälle ja porukat paikalle. No, nyt voidaan katsoa, että kuinka hyvin se toimii. No, siellä juostiin karku, kun se näki kameran. No niin, olepa hyvä. Meidän Ilona huone on tuota tehty luovaan työskentelyyn. Ja no, jos rupeaa väsyttämään, niin ole hyvä ja kokeile meidän Fatboyta. Nyt on pakko todeta, että mielikuvani Kemijoki Oy:stä ei kyllä ollut riippumatto Ilona-nimisessä huoneessa, mutta eikö aika loistava paikka pitää vaikka kehityskeskustelua tai sellaista? Niin, kumpi tässä sitten on niin kehityskeskustelua? Niin, kummalla se tuntuu luontevammalta, että ei kannata niin kuin mennä liikaa sääntöihin, että kummalta tuntuu niin, siltä, että tai jos vaikka kumpikin haluaa olla. Niin. Joo. No niin, lähdetään. No niin, ei muuta kuin nousemme ratsun kyytiin. Kuinka paljon sä liikut Lapissa? Kuinka paljon sä vierailet ja käyt niin kuin sekä voimalaitoksilla että sit varmaan ennen kaikkea sidosryhmien luona? No, mahdollisimman paljon mä pyrin tuota nimenomaan olemaan kasvotusten näiden niin ihmisten kuin asioiden kanssa. Ja onneksi tietysti organisaatio pelaa niin hyvin, että hyvin harvoin tarvii voimalaitoksille mennä ihan niin kuin minun työn puolesta, vaikka se niin mieluisaa olisikin joskus päästä tekniikan asioidenkin kanssa tekemiseen insinöörin, mutta niin, kyllä se hyvin paljon on sitä nimenomaan, että sidosryhmien kanssa ollaan tekemisissä. Toinen asia, mitä mä tykkään, että tuota, kun meille tulee vieraita, niin mä pyrkisin aina viemään niitä pelipaikoille ja tuota, näyttämään, mitä täällä tapahtuu, miten me tehdään asioita. Ja tuota, sillä tavalla se konkretisoituu, mitä tämä varsinainen tekeminen on. Että niin. Se sähkö, mikä tulee sieltä töpselistä, niin jollakin se pitää toisessa päässä johtoa tehdä. Niin, aivan. Että se ei ole se pistorasia, joka sen tuottaa sen sähkö, vaan se on väline. Se on väline siinä välissä. Mites nämä lappilaiset etäisyydet? Täällä kun lähdetään käymään tuolla naapurikunnan puolella, niin se saattaa helposti olla puolen päivän päiväreissu. No, se on sellainen, että yhden asian tai korkeintaan kaksi pystyy päivää hoitamaan, mutta kyllä se etelän ruuhkatkin on sellainen, että ei se ole harvinaista, että tuota Espoosta Helsingin keskustaan tunti menee siinä, niin siinähän ajassa ehtii jo täällä vaikka Rovaniemeltä Kemijärvelle. Ja Helsingin ruuhkat on vielä pieniä tuonne maailman ruuhkiin, mitä puhutaan isoissa. Niin, niin. Miljoona kaupungeissa, niin kaikki on suhteellista ja onhan täällä kauniit maisemat, missä ajellaan, että kunhan vaan tuota muistaa poroja väistellä ja huomioida liukkaat kelit. Onko koskaan sattunut tai ollut mitään läheltä piti tilannetta, kun tuolla pitkin Lapin teitä olet mennyt? Täytyy puuta koputtaa, mutta tuota, monestihan on ollut erilaisia eläimiä tiellä, mutta ei ole onneksi itselle sattunut. Nyt olisi suuntaan Pirttikoski. Mikä sellainen paikka se Pirttikoski oikein on? Pirttikoski on aika ainutlaatuinen vesivoimalaitoksena ja tietysti luontoympäristöltä. Se on niitä harvoja vesivoimalaitoksia, mikä on rakennettu tunneliin ja tuota kallion sisään. Ja että kaikki kun tapahtui 50- ja 60-luvulla nämä isot tuota rakentamistyöt, niin se on ollut aikansa niin kuin erikoisimpia rakennuskohteita varmasti. Ja on tänä päivänäkin ihan iskussa.
Se on iskussa ja tuottaa nimenomaan sitä uusiutuvaa puhasta vesivoimaa tähän Suomen tarpeisiin. Joka aamu ja joka ilta, kun Suomessa kulutus kasvaa, niin silloin me ruvetaan jauhamaan. Tuomas Timonen. Minkälainen herrasmies on Tuomas Timonen? Miten sä kuvailisit itseäsi? Kyllähän mä sellainen rauhallinen ja välillä hidas, mutta sitten nopea, kun tarvii toimia. Ja tykkään tehdä töitä ihmisten kanssa, olla kommunikoida ihmisten kanssa, olla keskellä tapahtumia. Että sellainen kai tässä luonteeltaan on. Niin. Sä et ole syntyperäisesti täältä pohjoisesta lähtöisin. Mistä sä oot kotosi? Mä oon Savon sydämestä, Savon rannalta, eli nykyistä Savonlinnaa. Sieltä kiertänyt sitten Espoon ja Helsingin ja Kotkan ja ympäri maailman kautta sitten Rovaniemelle. Muistatko sen hetken, kun sä silloin koulussa päätit, että mikä susta tulee isona? Miten susta tuli insinööri? Se oli itse asiassa käsittämättömän helppoa, kun miettii sitä, tai elämä sen jälkeen on ollut aika helppoa, kun 11-vuotiaana opinto-ohjaaja sanoi, että mä haluan isona energiainsinööriksi, niin se oli jotenkin aika helppo valita sitten mitä matikkaa, kemiaa, fysiikkaa lukia. Ja muuta. Ja se oli sellaista aikaa, kun ympäristösuojelu, luonnonsuojelu kaiken kaikkiaan, energiatietoisuus energiakriisin takia, isojen luonnonkatastrofien takia, teollisuudesta johtuneen, teollistumisesta johtuneiden ongelmien takia oli heräämistä. Ja mulle silloisessa kotikaupungissa Varkaudessa, joka on kuuluisaa piipputeollisuuden ja konepajateollisuuden kaupunki, niin siellä jotenkin löytyi nuorena miehen alkuna se ajatus, että tuolla tavallahan mä pystyn näille itselleni tärkeisiin asioihin vaikuttamaan. Suunnittelemalla ja rakentamalla parempia voimalaitoksia. Niin. Oliko se nimenomaan se syy, joka johti siihen sun ajatteluun, että sä haluat nimenomaan energiainsinööriksi? Mistä sä niin kun osasit tietää tai jäsenellä, se on 11-vuotiaana, että se on se energiainsinööri, nimenomaan niin kuin energian parissa? Se oli varmaan, kun maalta muutti ja tutustui niin kuin teollisuuteen, ihan oikeaan teolliseen ympäristöön. Jos mennään vielä kauemmaksi tässä omassa historiassa, niin 4 ensimmäistä elinvuotta, niin mä olen asunut taloudessa kylällä, missä ei ollut sähköä. Eli mun ensimmäisiä isoja muistikuvia on tuolta sieltä Leivolan kylältä, millä me asuttiin, niin oli valojuhlat. Kun sähköyhtiön toimitusjohtaja tuli kyläkoululla laittaa valot päälle. Että mä en tiedä, miten kauas tässä niin kuin psykologiassa pitäisi mennä, että miksiköhän tämä sähkö ja energia on niin tärkeä mulle. Muistatko sen hetken, kun se katkaisi ja väännettiin ja valot tuli? Miltä se tuntui? Muistatko sitä? Olihan se iso tilanne. Koko kylä oli ensinnäkin paikalla. Oltiin ne tietenkin testailtu siinä. Niin. Että sitä oltiin käynyt itsekin päin räpsytellä. Mutta se oli kuitenkin, oltiin pimeässä koululuokassa ja sitten tuli valot. Ja. Mun äiti oli pitänyt kauppaa siellä silleen, että talvella oltiin isoja jääpaloja säilytty puruihin ja sitten kesällä niillä pidettiin kylmätiski. Kylmänä, että sellaisia muistoja tai itse asiassa nähnyt jotakin kuvia niiltä ajoilta, mutta se ensimmäinen iso muisto on siitä, kun oli valojuhlat. Niin. No, miten sitten, kun sä päätit silloin 11-vuotiaana, että susta insinööri tulee ja no sitten sä lähdit sitä opiskelemaan tai insinööriksi? Joo, kouluaikana tietenkin oli näitä matematiikkaa ja luonnontieteitä, oli luonnollinen ja onneksi tuli kieliäkin opiskeltua, koska niillä on ollut paljon käyttöä sen jälkeen. Mutta sitten tuli mietittyä se, että missä sitä voi, ja kaverin kanssa sitten lähdettiin Otaniemeen Espooseen pääsykokeisiin. Ja sitten armeijan jälkeen
armeijan jälkeen Espoossa Autoniemessä opiskelut ja sitten kävin Saksassa Aachenissa syventämässä ja 90-luvun alkupuolelta sitten töissä. Oikeastaan 80-luvullahan oli jo helppo mennä niin kuin ihan alan töihin. Mä olin ensimmäistä opiskeluvuodesta lähtien alan töissä siinä mielessä, että olin konepajalla hitsariapulaisena, eka kesätyöpaikka. Jo lukioaikana olin mun enon, jolla oli konttorikone ja kopioliike, niin mä siellä kopioin sitten näitä voimalaitosten piirustuksia, mitä Varkaudessa höyrykattilatehtaalla suunniteltiin, että se jotenkin aina nämä vaan nämä eri tavalla tai toisella on tullut nämä voimalaitokset niin kuin eteen ja ollut hyvä tuuri niin kuin työelämässä, että on aina päässyt jo opiskeluaikana ihan alan hommiin ja käytännön työhön, että sitä kautta sitten tullut sitä kokemusta ja näkemystäkin. Niin. Silloin kun sä opiskelit ja ikään kuin tutustuit syvemmin siihen energia- ja energiatalouden maailmaan, niin minkälainen niin kuin näkemys oli silloin Kemijokeen? Mitä Kemijoki silloin niin kuin opiskelijana sulle merkitsi? Tai mitä se sulle sanoo? No kyllähän Kemijoki on aina ollut sellainen vaikuttava tekijä Suomessa. Ja jos mietitään jotain 80-lukua, 90-lukua, niin täällähän tapahtui paljon silleen. Oli paljon rakentamista, mutta oli myös paljon niin kuin ristiriitoja, mitkä nousi jatkuvasti esille. Eli silloinhan oli vuotosta kaikkia näitä isoja asioita, mitkä oli tiedotusvälineissä jatkuvasti. Jos mietitään sitä aikaa, niin silloinhan se oli aika kompaktia, mitä tietoa sai yleensä. Et se oli Ylen iltauutiset ja Helsingin Sanomat ja erilaiset paikallislehdet sitten, minkä perusteella se kuva piti muodostaa. Mm. Ei ollut herra Googlea. Eikä somea. Niin. Somea, mistä saattoi sitten ammentaa. Niin, kyllä. Mutta oliko sulla silloin opiskelijana, kävikö sulla koskaan mielessä, että niin kun unelmaduunina tai duunina ylipäätään voisi olla vaikka päätyä Kemijoelle? Vai oliko se vaan sitten niin kun sattumusten kauppaa myöhemmin, että tietä ne ajautui? Kyllähän kun ihan reellisesti miettii, minkälaisia oli joku isojen yhtiöiden, energiayhtiöiden toimitusjohtajat tai vuorineuvokset tai sellaisia, niin ei sitä osannut millään tavalla niin kuin asemoida siinä niin kuin työurallaan, vaan kyllä sitä ihan oikeasti niin kuin mietti, että mitenkä selviäisi seuraavista laskuharjoituksista tai harjoitustyöstä, mikä oli jo vähän myöhässä ja pitäisi se virkamies ruotsikin suorittaa ja kaikkia. Se oli hyvin käytännönläheisiä, konkreettisia asioita, minkä kanssa tehtiin töitä ja sitten tietysti, että pääsi ensimmäiseen työhön ja sai mielekkäitä töitä, niin sehän oli sellainen se iso tavoite. Mutta silloin tehtiin paljon vierailuja yrityksiä, mikä me nykyisinkin pyritään, että otetaan opiskelijoita harjoittelijoiksi, ollaan opiskelijat, koululaiset tervetulleita käymään, koska sehän on hirveän tärkeä osa sitä koulua ja opiskelua, että näkee sitä toimintaa mitä siellä tapahtuu. Niin. No sit sä valmistut ja pääsit työelämään ja sä oot tehnyt monenlaisia hommia ja kiertänyt ihan maailmaakin. Minkälaista se aika oli, kun työkenttänä oli suurin piirtein koko pallo? Se oli kirjaimellisesti koko pallo, että ainoastaan Afrikka ei kuulunut meillä alueisiin ja Venäjällä oli oma yhtiönsä silloisessa. Mehän tehtiin työnä niin ilmansuojelulaitteiden, savukaasun puhdistuslaitteiden parantamista ja huoltoa ja ylläpitoa globaalisti. Kasvatettiin bisnestä, tehtiin liiketoiminnan kehitystä ja se oli hyvin mielenkiintoista aikaa ja siltä pohjalta itse asiassa jäi tietysti paljon kokemusta ja asioita mieleen ja teknisesti oppi paljon, mutta sellainen, mikä ehkä isoimpana asiana on, että ihmiset,
se työn tekeminen, se sellaiset niin kuin haasteet ja ilon ja surun asiat, niin ne on hyvin samanlaisia. Mihin mennään sitten Etelä-Amerikkaan, Pohjois-Amerikkaan, Aasiaan, Australiaan, Uuteen-Seelantiin tai ollaan Suomessa Rovaniemellä, niin se kuitenkin se käytännön työn tekeminen on hyvin samanlaista. Ympäristö vaihtelee, mutta ihmiset niitä asioita tekee. Eli se on se, mikä vei sen viimeisen jännityksen siitä, että mihin hommiin lähtee. Niin, aivan. Ympäristö on sulle tärkeä ja se on niin kuin lähtö niin kuin, tai se oli asia, jota sä mietit silloin, kun sä mietit, että kuka sä haluat olla, mitä sä haluat tehdä työksessä, niin se ympäristön niin kuin vaikutus tähän meidän elämään, niin se on tärkeä asia sulle. Mitä se sulle niin kuin ihan niin kuin konkreettisesti tarkoittaa? Kaiken lähtökohtanahan on ne luonnonvarat ja se luonnon monimuotoisuus, mikä meillä on tuota käytettävissä. Mut sitten jos ajatellaan mitä tahansa teollista tai ihmisen toimintaa yleensäkin, niin sillä on vaikutuksensa luontoon ja ympäristöön. Ja sitten kun mennään siitä seuraavaan askel on se, että miten niitä hallitaan. Miten pystytään turvaamaan itse asiassa ne luontoarvot, se luonnon monimuotoisuus, nämä resurssit, mistä puhutaan pitkälle tulevaisuuteen. Kyllä mä haluan, että mun lapsilla ja heidän jälkeläisillään on näitä samoja asioita nautittavana, mistä itse on saanut nauttia, mitä meitä edeltävät sukupolvet on saanut nauttia. Mitä se ihan käytännössä, nyt ajatellaan vaikka Kemijoki Oy:tä, ja mitä se ihan käytännössä tarkoittaa tavallaan näiden arvojen niin kuin tuominen siihen bisnekseen, joka kuitenkin on sitä energian niin kuin tuottamista, tai päämääränä on tuottaa energiaa. Mutta miten te niin kuin käytännössä te tuotte nämä arvot siihen ihan arkipäivän tekemiseen? Jos mietitään ihan sellaista yhtä päivämäärää, mikä vuosittain on maailman ylikulutuksen päivä, tai Suomen ylikulutuksen päivä, niin mitä kautta Suomeen tulee lisää energiaresurssia sen jälkeen, kun taivaalta satamalla? Niin. Ja sehän on sitä vesivoiman ydintä, että me tehdään ihan aidosti siitä uusiutuvasta resurssista, sateesta, vedestä, mikä tulee lumena tai vesisateena maahan, maaperään. Sitä me pystytään hyödyntämään sähkön tuotannossa. Millä hyödynnetään sitten, mitä mahdollistaa sitten paljon muita sääriippuvaisia sähköntuotantomuotoja, tuulta ennen kaikkea Suomessa. Pohjois-Euroopassa tällä hetkellä, mutta tulevaisuudessa entistä enemmän aurinkoa, kaikkea muuta tuota uusiutuvaa energiaa. No onko Kemijoen niin kun ajatuksessa keskittyy nimenomaan siihen vesivoimaan, vai onko teillä keskustelu siitä, että pitäisikö sitä palettia laajentaa? Kemijoellahan on historiassa ollut hyvin monenlaista toimintaa ja nimenomaan uusiutuvien energioiden parissa. Tällä hetkellä ja tulevaisuudessa kyllä Kemijoenkin ja Kemijoen tyyppisen yhtiörakenteen tehtävä on tehdä mahdollisimman tehokkaasti ja vastuullisesti tätä vesivoimaa, nimenomaan vesisähköä. No te saatte yhtiönä paljon palautetta, varmaan sekä hyvää että sitten sitä negatiivista. Ja oli kyse sitten vuotoksesta tai tekoaltaiden tekemisestä tai sierillä hankkeesta tai mistä tahansa, niin te ikään kuin pääsette otsikoihin. Miten sä suhtaudut ja minkälaista kaikkea palautetta tulee? Minkälaista se palaute pääsääntöisesti on? Ja miten te vastaatte siihen? Miten te käytte sitä vuoropuhelua ihmisten ja sidosryhmien kanssa? Ennen kaikkea vuoropuhelun pitää olla kasvallista ja henkilökohtaista, ja sen takia me halutaan avoimesti olla keskustelemassa näistä asioista. Jos ajatellaan iso kuva, niin vesivoiman hyväksyttävyys Suomessa on erittäin korkea. Ja se, mikä on tutkimustulosten perusteella, oli jopa yllättävä, että niiden joukosta, jotka käyttää vesivoimaa, ovat tekemisissä vesivoiman kanssa, ovat olleet tekemisissä Kemijoki Oy:n kanssa, ja se hyväksyttävyys on vielä jopa korkeampi. Ja sitten on tietenkin sellaisia tahoja, joilla tulee erittäinkin negatiivista palautetta, tai sitten on henkilökohtaisia asioita, mitkä tuota vaikuttaa joko menneisyydestä tai nyt tulee vastaan, mutta ne kaikki
asiat meidän pitää vaan kohdata. Se on asioiden ihmisten kohtaamista tämä meidän työ paljon, että miten ne ja kaikki asiat tietenkin otetaan käsittelyyn ja pyritään huomioimaan, että miten ne pystytään korjaamaan. Kaikkia vaikutuksia ei tietenkään pysty tällaisessa toiminnassa edes korjaamaan. Mutta se on iso asia, että me pyritään parantamaan, lieventämään vaikutuksia, tekemään esimerkiksi korvaavia toimenpiteitä jossakin muualla. No, Kemijoesta monella on varmaan mielikuva, että se on pitkälti sitä turbiinien pyörittämistä ja sitten syntyy sähköä. Mutta Kemijoki vaikuttaa myös moneen muuhun asiaan. Miten laajaa se tai vaikuttavaa, eri aloilla vaikuttavaa toimintaa se Kemijoen toiminta on? No meillähän tänäänkin ajettu yli puoli tuntia, eikä oltu edes voimalaitokselta toiselle, vaan meillä on 500 kilometriä täällä Kemijoen vesistössä jokea. Se tarkoittaa 1000 kilometriä jokivartta, rantoja. Meillä on Lieksan joen vesistössä. Meillä on Anjalankoskella laitoksia. Eli se sidosryhmien määrä, se tonttien määrä, se rantakilometrien määrä on aivan valtava. Meillä on eniten patoja Suomessa. Meillä on eniten teknisiä laitteita, koneiskoja vesivoimalaitoksista Suomessa. Ja tämä meidän laitos ja saitti, se on tosiaan niin kuin satojen kilometrien mittainen. Siinä on hyvin monenlaisia, niin niihin koneisiin, tekniikkaan, kuin siihen niihin maihin, maahan liittyvää asiaa. Plus sitten sellainen, että osana näiden voimalaitosten rakentamista, niin meillä on sellaisia tehtäviä, kun esimerkiksi Suvannon kylässä ylläpidetään maalaismaisemaa, me korjataan siellä, ylläpidetään latoja, rakennuksia, missä on pärekattoja. Eli pärekattojen tekeminen on myös yksi, tai teettäminen Kemijoki Oy:n tehtäviä, eli tässä on niin kuin laidasta laitaan. Voi niin kuin ajatella, että tai mulle tulee semmoinen olo, että vastuullisuus on niin kuin tärkeä osa teidän toimintaa ja teidän tapaa ajatella. Mietitpä, voiko mitenkään muuten toimia. Säilyykö niin. Se toimilupa, niin. Se oikeutus toiminnalle kuin sillä, että suoraselkäisesti toimii ja vastuullisesti ja sitä kautta luo sen oikeutuksen sille toiminnalle. Silloin kun sä tulit toimitusjohtajaksi, niin tapahtui aika isoja muutoksia, tai on tapahtunut sen jälkeisen muutoksia, ennen kaikkea esimerkiksi teidän organisaation ja niin kuin toimintamallin suhteen. Jos olen ymmärtänyt oikein, niin silloin kun sä aloitit, niin teillä oli pari sataa työntekijää ja nyt täällä itsellä on se muutama kymmenen. Niin. Eli miten se on tapahtunut se suuri organisaatio muutos, ja mikä ajatus siinä on ollut taustalla? Siinähän jos mennään siihen aikaan, kun Kemijokeen rakennettiin tai näitäkin laitoksia, seiniä, tunneleita kaivettiin ja räjäytettiin, silloinhan yhtiön palveluksessa oli tuhansia ihmisiä. Sotien jälkeisessä Suomessa 50-60-luvulla niin ei ollut edes sellaista urakointikulttuuria, että olisi pystytty muuten tekemään kuin itse tekemällä. Kemijoki oli ehkä suurimpia kuorma-autojen hankkijoita Saksasta, käytiin autolastetta ja jumppereita hakemassa rakennustyömaalle. Silloin tehtiin kaikki itse ja hiljalleen tämä kehitys on vienyt siihen suuntaan, että yhtiö pystyy säilymään elinkelpoisena ja se pystyy uudistumaan ja se pystyy luomaan sen, ylläpitämään sitä toimintaympäristöä, niin se vaatii siinä, että on ympärillä on kasvuyrityksiä. Sellaisia, jotka kehittyy, keskittyy siihen, mitä tekee, fokusoituu tulevaisuuteen, uusien menetelmien kehittämiseen. Tällä hetkellä meidän tehtävä on nimenomaan vastuullisesti tuottaa sitä uusiutuvaa vesisähköä. Ja toinen tietysti on, mikä on, että me pystytään se tekemään, niin meillä on se oikeutus toimia ja me omistetaan näin iso omaisuusmassa niin laitoksissa kuin maaomistuksena tässä meidän tuotantoympäristössä. Niin
sitä kautta se tulee. Ja se, mitä nämä meidän ulkostuskumppanit sitten tekee, niin he keskittyvät taas siellä omiin osa-alueisiinsa kasvuyrityksiin. Eli Kemijoki on muuttunut isosta työnantajaksi, isoksi työllistäjäksi. Eihän se työ ole täällä mihinkään hävinnyt. Ei ne rannat ole muuttanut mihinkään, tai täällä voimalaitokset, vaan se toimintatapa ja ne vaatimukset, miten toimitaan, on muuttunut. Ja yhtiön pitää elää siinä ajassa. Niin. No miten sitten niin kuin uuden kehittäminen? Kuinka aktiivisesti etsitte uusia tapoja toimia ja miten se käytännössä menee, se prosessi? Et kun te uudistutte tai niin kuin luotte uusia konsepteja tai toimintamalleja, niin miten se prosessi menee? Kuka siitä vastaa siitä uudistamisesta? Kyllä se on kuule meidän jokaisen tehtävä ja se on sitä nimenomaan sitä arkea, että asioita pitää kehittää. Mä tykkään nobelisti Bengt Holmströmin ajatuksesta siitä, että niukkuus luo innovaatioita. On se sitten ajasta tai resursseista ja muusta, mutta silloin sä joudut kehittämään niitä asioita ja miettimään uudelta näkökannalta. Ja tämä on se, mikä meidän oma arkea on tietysti, mutta myös näiden meidän kumppaneiden arkea, että sieltä pitää tulla niitä ajatuksia meille, miten asioita hoidetaan ja se on se menestystekijä, millä tässä. Koska Julius kiertää Lappia ja Julius ajaa Lappia ympäri vieraiden kanssa, niin meillä on ajopäiväkirja. Ja nyt mä pyydänkin sulta tähän meidän ajopäiväkirjaan jonkinlaisen kommentin tai tervehdyksen tulevaisuuden Lapille. Joko sillä lailla, että sä voit kohdistaa sen niin kuin ihmiselle tässä ajassa ja antaa neuvon siihen, että miten meidän pitäisi katsoa tulevaisuuteen. Tai sitten, jos haluat antaa tälle tulevaisuuden lappilaiselle jonkun ajatuksen tai viestin, niin sen voit tähän ajopäiväkirjaan kirjoittaa. Joo. Lapissa vesi virtaa. Mulle henkilökohtaisesti mä saan Lapista paljon virtaa niin omaa itseeni kuin omaa elämääni. Ja niin saa moni muunkin tässä yhteiskunnassa. Ja mikä asia muuttuukaan, niin yksi asia säilyy. Toi vesi virtaa. Se ei lopeta virtaamista. Niin. Hyvä, kiitos. Ja koska Lapissa ollaan vieraanvaraisia, näin uskaltaisin väittää, niin mulla on myös tuomisia sulle. Tässä on suomalaista tämän päivän taidonäytettä Kupilkan tämmöinen kierrätysmatskuista, uusituista matskuista. Kuksa, joka on lappilainen juoma asti. Ja tietenkin sitten, kun tarvitaan puhtia, niin nyt sä oot sitten luonnon yrteistä tehtyjä hunaja yrttishotteja. Jotka Artti Parjus on sitten meille taikona. Kiitos. Ja nyt meidän pitää lähteä vähän hakemaan sitten sitä virtaa nokipannu kahveilta vai mitä. Näin tehdään. Pieni tauko käyttöön otto. Just näin. Lähdetään katsomaan ensin, että miten vesin virtaa tuolla turbiinin vieressä. Sitten lähdetään katsomaan, että miten sitä kuksaa käytetään. Kiva. Lähdetään. Mennään. Paraatipaikalla, mihin Kekkonen vierainen tuli suoraan limusiinilla alakerta. Siellä sitä tultiin edustusautolla. Tässä esiteltiin sen ajan moderneinta tekniikkaa ja saavutuksia suomalaisista. Että presidentti Kekkonen tykkäsi nimenomaan tätä Pirttikoskea käyttää sellaisena paraatipaikkana, missä valtionvieraita kävi sitten hänen kanssaan. 50-luvun loppupuolella tämä on tehty ja vieläkin on niin kuin esittely kelpoista se tekniikka ja toiminta ja vielä maksataan vähän investointejakin.
Niin, tämähän alkaa vesivoimalaitoksen iässä lähestyä hiljalleen keski-ikää, että tällaisten laitosten käyttöikähän voi olla hyvinkin 150 vuotta, 200 vuotta, että vielä ei ole edes kirjanpidossa kokonaan näitä rakenteita poistettu, että 80 vuotta on se näiden rakenteiden poistoika kirjanpidossa. Tämä tunnelin osa on sellainen aaltotunneli, missä sillä on sitten läpivirtaavalla vedellä on tehon noustessa tilaa tulla ylöspäin. Niin. Tällainen katos alaspäin, siellä se. Onks pakko katsoa alaspäin? Siinä on Kemijoki nytten. Eli tässä siis menee tunnelin sisässä oma joki? Tämä on Kemijoki. Niin. Siellä se tulee sieltä turbiineista ja tuossa vähän matkaa eteenpäin. Niin siinä on kyllä pitkä matka sitten nousta pintaan, kun se tunnelista tulee, mutta tässä paikassa sillä vedellä on tilaa sitten nousta silloin, kun sitä sähköä tarvitaan tässä tuotannolla, niin kuin sä näet tuolta vesipinnoista. Eli me ollaan nyt siis siinä aaltoilun tilassa, jossa se veden mitä laskee nousee sen mukaan, ja sitten sieltä lähtee tommonen tunneli, joka sitten nousee pintaan. Siinä on sulla matkaa 2 kilometriä mennä sitten. Siinä saa sitten pidättää hengitystä, jos siinä, siinä saa pidättää pinnalla. Ja siinä kyllä niin kuin näet, niin vesi virtaa aika voimakkaasti, kun siinä koko Kemijoki menee meillä alla. Mutta tämä on miesvoimin tehty. Tämä on miesvoimi räjäytetty ja koneella kuljetettu pois tämä kiviaines, mikä tässä on. Mutta kyllä täytyy niinku hattua nostaa niille jotka täällä on töissä ollut. Musta tuntuu Tuomas, että mä oon nähnyt tämän virran. Jos lähettäis vähän erilaisten virtojen ääreen ja lähettäis vaikka tänne Autti Könkäälle. Kyllä se rupeaa olemaan kahviaika. Lähetään sen. Eiköhän mennä tekemään tulee. Lähetään kahville. Kuinka usein sä pääset nuotiolle? Nyt on sellainen onnellinen tilanne, kun oli tuo koulusyysloma, niin mehän lähdettiin sitten perheen ja ystäväperheen kanssa sitten ensimmäiseksi viikonlopuksi silloin pohjille. Niin että oltiin 2 päivää. Käytiin kylläkin sisällä majoittumassa, mutta oltiin ihan nuotiolla, että siinä mielessä voisi sanoa, että viime aikoina on tullut enemmänkin elettyä taas luonnossa, mutta kyllähän se aika harvinaista herkkua on sitten, kun että pääsee niin kuin näin, mutta kesälomalla vietettiin perheen kanssa 1,5 viikkoa silleen, että joo, asuttiin teltassa ja tehtiin ulkona ruuat ja silloin sitä tulee aina tulilla istuttua ja rauhoituttua. Mitä se sulle merkitsee ennen kaikkea? Onko se just sitä aikaa ajatella vai onko se sitä, että voi olla yhdessä niiden ihmisten kanssa? Se on varmaan sitä kaikkea. Ja se on sellainen, että meillä on 2 elementtiä. Tässä virtaava vesi ja tuli on sellaiset, mitkä rauhoittaa ihmisen mieltä. Ja se on niin elävä asia, että sitä vaan niin kuin voi tuijotella sellainen, on se sitten suomalainen hämärtyvä kesäilta tai tällainen hieno talvipäivä, niin kyllä se vaan mukava elementti. Ja sitten tietysti se, että se lämmittää, siinä on hyvä keittää kahvit ja kyllä, paistaa kyllä vaikka makkarat tai tehdä kyllä mitä tahansa ruokaa. Että, just näin. Että kyllä se vaikka poro sisäfilet tuossa sopivalla hiiloksella tehtynä, niin ei sitä parempaa tähän kyllä ihan täysin, että ruokaa ole. Että. Mikälaista se on yhdistää toimitusjohtajan arki ja perhe-elämä ja vapaa-aika? Onko vapaa-aika? Toimitusjohtajahan on itse asiassa, niin sehän ei ole työntekijä eikä ihminen, vaan se on toimielin. Eli se on aina virassa, että sehän se niin kuin mikä osakeyhtiölain mukaan on, mutta kyllähän on äärimmäisen tärkeä
tärkeää tuota pitää huolta itsestään, läheisistään ja sitä kautta työyhteisöstä. Että näiden eri asioiden yhdistäminen, sehän on se, mikä voimaannuttaa. Mitkä on niitä tapoja ottaa aikaa itselle ja kasvattaa sitä tai niin kuin vahvistaa sitä omaa henkistä hyvinvointia? Kyllähän sehän pitää tapahtua joka päivä jollakin tavalla. Ja kyllä se muun muassa ihan vaikka koiran kanssa ulos vesisateeseen lähteminen, niin välillä se on se, mikä lataa eniten siinä päivänä. Että niin. Saattaa olla, että tulee kuraa tuulettimeen koko päivän töissä, niin se on ihan kiva lähteä rankkasateeseen. Kyllä. Koira on aina iloinen, kun pääsee ulos ja muuta. Kyllä tämä työn levon tasapainottaminen on sellainen hyvin, hyvin tärkeä tekijä jaksamisessa. Sä matkustat jatkuvasti etelä- ja pohjoisen väliä. Sulla on koti etelässä ja asunto myös täällä pohjoisessa. Minkälaista se on olla ikään kuin tavallaan matkalla koko ajan? Siinä on omat hyvät ja omat huonot puolensa. Kyllä se että tuota, pystyy olemaan joustava työtehtävissä, pystyy olemaan siellä, missä on tarpeellista olla, niin se on erittäin tärkeä. Toisaalta sitten se, että päivät venyy matkustaessa, niin se käy välillä fyysisesti rankasti. Sitten pitää keksiä niitä tuota rentoutumiskeinoja ja aikaa itselleenkin. Se, että mulla on jostain syystä mun työyrän lähtenyt muodostua sellaiseksi, että tuota, kun mä katson 20 vuotta taaksepäin, niin mä olen oikeastaan koko ajan ollut matkalla. Kun sä oot maailmalla ja poissa kotoa tai poissa Suomesta ja sulle tulee vaikka koti-ikävä, tai sä mietit sitä niin kuin kotiympäristöä tai sitä sun mielen maisemaa, niin missä se on? Mikä niin kuin, onko se oma perhe ensimmäinen ja tota. Kyllähän se tietysti lasten syntymän jälkeen se oli iso asia ja se on mielessä, mutta kyllä ne on justiinsa näitä hetkiä, tiedätkö, kun on läheisten ihmisten kanssa, on suomalaisessa luonnossa, on siinä keskellä sitä tota, tietyllä tavalla sitä rauhaa ja yksinäisyyttä. Se, mikä siellä maailmalla sitten tulee mieleen, kun on ollut joskus hyvinkin hektisissä paikoissa ja tuota, paljon ympärillä sitä mielenkiintoa, mutta sehän on se, mikä vetää tänne, tiedätkö, näitä maailmalta tulla Lappiin katsomaan. Kyllä. Katsomaan sitä ja tuota, eksotiikkaa, mitkä tässä on, vaikka se meille se on arkea tai sitä sellaista normaalia. Mistä ammennetaan, niin kyllä sen arvo ymmärretään maailmanlaajuisesti. Ymmärretäänkö me sitä arvoa? Mä haluan vilpittömästi uskoa, että kyllä jokainen suomalainen ymmärtää se sisimmässään. Mutta se, miten pystyy eri asiat ja erilaiset hyvinvointiin liittyvät asiat arvottamaan ja pistämään järjestykseen, niin se tässä arjessa saattaa unohtua. Suomella menee niin hyvin ja suomalaisilla menee niin hyvin kuitenkin isossa kuvassa, että tuota, sellaiset yksinkertaiset asiat saattaa unohtua ja tuota, sellaiset asiat, mihin pitää entistä enemmän kiinnittää huomiota, on erilainen eriarvostuminen, syrjäytyminen, sellaiset asiat, että nämä hyvät asiat, mitkä meillä on, vahvuuksia, että ne saadaan kaikkien ulottuville ja kaikki saadaan mukaan tähän meidän hyvinvointiin, niin kyllä ne on niitä tärkeitä asioita, mitä meidän pitää kaikille suomalaisille ja tietysti kaikille niille, jotka tulee tänne, myöskin tuoda tuota tyköön. Mitkä on niitä sun omia arvoja ihan siinä henkilökohtaisessa omassa minässä? Kyllä se on rehellisyys ensin itselleen ja sitten ympäristölleen, niin silloin pystyy elämään niiden asioiden kanssa, mitä joutuu tekemään.
uskoo niihin asioihin, mitä tekee. Kiitos Tuomas seurasta, kiitos ajatuksista, kiitos ennen kaikkea kierroksesta vesivoimalla sisällä ja siitä, että mä pääsin vähän niin kuin syvemmälle sisälle, että mitä se Kemijoen elämä on ja mitä ennen kaikkea sun elämä on Suomessa ja myös täällä Lapissa. Mä kiitän kovasti seurasta, ennen kaikkea siitä, että mä sain katsoa sun kanssa yhdessä tota liekkiä tuossa nuotiossa. Mä lähden jatkaa matkaa ja mä jätän sut tänne hieman kokoamaan niitä omia ajatuksia ennen niitä seuraavia haasteita. Kiitos paljon. Meillä on ollut hieno päivä ja Lapin luonto taas kerran pääsi yllättämään positiivisessa mielessä. Näin on. Näissä maisemissa kelpaa olla. Kiitos. Minä kiitän. Hyvää jatkoa. Hyvää jatkoa. Moi moi. Kiitos Tuomas Timonen. Nyt on nähty upea auttikengäs, mielenkiintoinen Pirttikosken voimalaitos ja kuultu, minkälaisia ajatuksia Tuomaksella on siitä, miten luotsata Kemijoki Oy:tä ja miten tehdä työtä täällä pohjoisessa ja Lapissa. Nyt on aika laittaa auton keula kohti uusia seikkailuja ja lähteä metsästään niitä seuraavia lappilaisia tarinoita. Moi! Mahtavaa, että sä olit jäsen matkassa meidän kanssa. Me ollaan tehty tätä huikealla lappilaisella porukalla ja meistä olisi todella hienoa, jos sä voisit jakaa tätä ja muita sisältöjä sun ystäville ja sosiaalisessa mediassa eteenpäin. Viedään yhdessä hiasella Lappi maailman kartalle.